huomenta tai iltapäivää tai mikä ikinä onkaan. Tänään lähdetään Salmonrunia pitkästä aikaa. Viimeinen Splatoon 2 Salmonrun video. Sain ajan millainen Salmonrun tulee olemaan sitten kolmosessa. Ja mitä uusia modeja me muuten saadaan. Modeja, siis niinku pelimuotoja. Joo. Alkoiko tää näin nopea? Alko. Mä ehtin yhtään katsomaan vielä. Katoin vaan, että tallennus lähti käyntiin ja kaikki toimii. Joo, katsotaan miten menee. Ei mitkään parhaat aseet. Onkohan tätä mappia vielä muuten kuva? Tää on ihan kiva mappi vissinkin. Mikäs? Joo, tämä. Joo. Itse asiassa tämä ase toimii tähän ihan ok. Koska tällä kun osuu noihin ilmassa lentäviin kaloihin. Joo, ne on ilmassa lentäviä kaloja, kyllä. Se on aivan totta. Voi, että nyt. Hyvä, saatiin sieltä yksi. Joo. Ja sit tästä tulee tämä. Mikä se, ei se ehti viedä meitä toisinkin. Voi että. Toivottavasti meidän tiimi osaa pelata. Kiva, mä ajauduin tän. Ai, täällä on yksi. Mä otan ton. Hyvä. Nyt. Tiimi. Huolehtikaa siitä, että tuotte näitä tänne. Missä näitä olisi lisää, hei? Hetkonen. Tuolla. Okei, tuo. Ei, ne ehtii menemään. Todellakin se on sinne. Tää voi muuten päättyä aika huonosti. Me tarvitaan kaksi, ja meillä on yksi. Äkkiä nyt jostakin toinen. Siinä. Tie. Hyvä, jes. Saatiin yksi ekstrakin näköjään. No niin, ei mitään hätää. Meni vaan ihan viimeiseen. No niin, sitten seuraavaa veiviä täältä. Me saatiin bambuusle. No joo, ehkä tästä tulee jotain. Ah, tänne. Vaikka, että tää on kyllä aika huono ase. Joo. No, se ehti jo kuolla. Osuinkohan mä edes siihen, miten pitkä range tässä on. Mä en saanut tollaista vitsi salmonegiäkään. Tämän turhaa meni. Jaa, no en saanut siitäkään. On tässä tarpeeksi rangeja, kun osuu vaan. Noni, hyvä. Jaa, en saanut salmonikia. No. Joo. Se oli vaan ilmestynyt siinä taakse. Joo. Ei mä ihan ehtinyt. Voi. Joo, no niin, se meni hienosti. Mä en muuten kuollu ekassa ollenkaan. No joo, mulla oli ihan outo ase. Se ehti jo tulla sieltä. Ei. Nyt äkkiä. No niin, hyvä. Yksi saatu. Okei. Okay. Äkkiä pois täältä. Näin. Nyt mä en kuole. Joo. En kuole. Näin. No, meni ohi. No joo. Saatiin Mä en muuten vienyt varmaan yhtäkään. Hyvin meni. Heavy splatling. No joo, mennään sitten tälle. Ja näköjään pieni No! Joo!
Samalla sekunnin kun mä tajun, että se tulee, niin sit se on siinä jo. Hyvä. Hei, mä ehdin saada tämmösen salmonikin. Okei, toi tulee tuolta, niin ammutaan sitä. Itse asiassa tää on ihan hyvä ase tähän, baby. Tai sit ei, kun mä osin. Tai sitten ei, kun täällä on näitä vitsin pikkusia. Joo, en mä pysty tekemään mitään. Okei, hyvä. No joo, ne on molemmat mun perässä. Hei, tehkää jotakin. Pop. Ehin loikata. Ja sitten... No joo, monta niitä oli tossa. Me pitää vielä yksi tappaa, että me saadaan tota... Okei, joo. Hyvä. Älkää... Voi että! No joo, se oli siinä. Otetaan vielä toinen. Niin aika huonosti. Monta salmonikia mä vein koko pelin aikana? Joku goldenikin. No, sama asia. No. 5. Joo. Seuraavaa tästä sitten vaan. Olisiko nyt vaikka sitten voitto? Kokeillaan. Tää on nyt viimeinen tota, Salmonrunin peli sitten. Ainakin YouTube. Ennen Splatoon 3 siis. Mä saatan joskus tota, ihan vaan huivuvaksi pelata tätä sitten myöhemmin vielä. Okei, mikä tää on? Rapid Blaster Pro. Joo, semmonen ase. Kokeillaan. Ja tää on nyt ihan perus, okei. No joo, sehän. Joo, otetaan se. Hyvä. Okei, äkkiä tänne hakemaan näitä. No joo, vähän tuli muuten lähellä toi. Hyvä. Ei. No joo, sit tiputtiin sinne. No ihan sama. Siitä niin. Meillä on jo tarpeeksi. Nyt ei vaan saa kuolla. Tää nyt sieltä lisää tänne. Näyttää siltä, että tehdään jotain. Sieltä hyvin se alas. Oho, nyt näitä alkaa tulla aika paljon. Joo. Noin, hyvä. Ai niin, noin ei tähän toimi tähän. Joo, ei täältä. Sitten vielä yksi semmonen sieltä. 29, okei. Se meni aika hyvin. Se meni hyvin. Yllättävän hyvin osasin pelata aseella. Kuplaa se, hei vanha kunno. Mähän tein tälle ihan oman jaksonkin silloin joskus. Tänne saattoi mä pelasin jollain muullakin asialla, mutta kuitenkin. Itse asiassa tää on muuten aika hyvä tässä salmonissa. Joo, tää on muuten tosi hyvä salmonissa. Koska täällä on paljon asioita, mihin voi osua noi pallot, kun niitä tänne heittelee. Ja kuplat siis nää on kyllä.
Missä se on se vitsin sadetty tuolla? Mun piti sitä ampua, mutta... No joo! Hei. Se oli siinä. Olisiko joku tota... Kiitos. Sinne voitais auttaa tota. No joo! Selviääkö se kauan tuolta vitsi madon sisällä? Nyt on ehkä vähän vaarallisen näköinen tota reitti täällä. Ui, sehän oli muuten aika hyvä splashdown. Toi on vähän ärsyttävä muuten toi stingeri. Käy hoitelemassa sen. Hoitisiko joku muuton... Tota... Sade. Mikä Drizzlerkö se on? Opeta. Elä, seuraa mua. Aha, kiva, tänne tulee lisää. No, 2 sekuntia, hyvä. Ei vielä kuolla siinä. Hei, toinen baby oli siinä. Okei, tää asia toimi tosi hyvin kyllä tässä tota, pelimuodossa. Oho. No, siinä meni nyt yksi splatbombi sitten. Täällä ei ole vielä käyty. Nyt siellä on. Ei. Ärsyttävin. Tota, hoitelisiko joku ton flyfishin? Näköjään vielä kukaan sille mitään tehnyt. Pitääpä mennä tänne vähän. No. Vitsi kun se työn sut alas tästä. Aha, no ei lennä näköjään noin pitkälle nämä. Hyvin menee taas. Aivan turha oli toi splashdowni. Joo, äkkiä nyt pois sieltä hetkeksi. Meidän pitäis saada näitä ehkä alas. Joo. Okei, hyvä, hyvä. Siitä. Joo. Meillä olisi niinku näitä tota... Golden Eggejä täällä joka puolella, mutta kun kaikki on kuolleena, niin tää ei paljon auta. Täällä on liikaa näitä monstereita. Näitä bosseja oikeastaan on liikaa. Ei. Joo, en mä pääse tosta mihinkään, kun sieltä vaan tulee. Mitä me saatiin tää läpi? Okei, no kelpaa. Hyvä. No, ei voinut enää buuja. No joo. Yes. No, hei. Tässä oli sitten varmaan tämä video. Eiku hei, käydään katsoa noi palkinnot vielä. En tiedä, onko niitä videolla koskaan ottanut, niin otetaan nytten niin tota... Jätkiä pelaa tätä peliä vielä 30 päivää. Ei, silloin kun tää tulee, niin ei oo enää varmaan kuin joku pari viikkoa, kun tulee Splatoon 3. Mutta tota, saa nähdä miten siinä toimii sitä mikään. Ei vielä tiedetä siitä yhtään mitään tässä vaiheessa, kun mä kuvaan tätä. Direktöis kiva. Tosiaan tänne pitää mennä ja näin. Otetaan junkit mieluummin. Noni. No, me nähdään ensi videossa. Seuraava Splatoon-video on turfia. Ja se on luultavasti vika. Joten me nähdään silloin. Se olisi moikka, moi.